paineen alla. Rask tulee avustamaan ja sitten alkaa Karvisen ja Järvisen välien selvittely. Otto Karvinen on myöskin niitä miehiä, jotka eivät näistä tilanteista peruuttele. Ja kyllä siellä haluja nyt on lähteä vähän isompaankin. Siellä on Karvinen ilman kypärää, ilman hanskoja, Järvinen ja näin sitten vain miehet ovat nyt päättäneet, että tästä otetaan titaanien taistelu. Ja he pääsevät tähän nyrkkivääntöön. Järvinen, Karvinen ja sitten mennään. Isot miehet vastakkain, Järvinen kääntyy jääpittaan ja vielä täräyttää, vaikka siinä on linjamiehet välissä, niin Järvinen kertaalleen ja hymyssä huoli siitä. Näytellään vielä ja hommaa sovitaan. Se oli siinä. Joonas Järvinen, Otto Karvinen. Ja se on suihkun puolelta ja Rexonaa kainaloon tämän illan osalta. 49 sekuntia jää erää jäljelle. Tässä vielä tilanne, mistä tuo koko tyyhti alkaa purkautua. Siinä Karvinen ottaa ensin vähän niskalenkkiin, sitten mennään ja hetken näyttää, että linjamiehet ovat jo välissä, mutta pojat ovat vain päättäneet, että nyt katsotaan tämä kortti loppuun asti. Laukaus, sitten on päästä siinä pöysti karkuun ja sitten Marttinen vetää miehen kuvan. Noniin ja nyt kuumenee tunteet, nyt lähtee Lapasesta. Tämä oli tässä jo hieman aisittavissa. Kyllä pelikansryhmä lähti sellaisella meidinkillä tähän otteluun. No niin, Melart on tanssimassa siellä Pöyhösen kanssa. No niin. Ja raikkuvat aplodit. Ei tässä kyllä mitään järkeä ole, ei siinä mitään, mutta tunnetta tulee peliin. Ja sitten on siellä toinenkin tanssipari. Paakkola-Vaara on siellä Pöystin kanssa. Anteeksi, kuka siellä? Siellä on Liivik. Liivik ja Paakkola-Vaara. Ja sitten kyllä siinä ottaa aika puhtaan satanolla voiton Ilari Melart Marko Pöyhösestä. Molemmat kaverit lähtevät suihkuun, se on selvä. Kyllä tässä oli tämä haistettavissa. Se oli aivan päivän selvää, että näin tässä tulee vielä jossain vaiheessa käymään. Ei pystyneet tuomaritkaan tätä ottelua pitämään hanskassaan. Ja halli herää ainakin. Perjantai-iltaa tulee tunnelmaa. Tämä oli sitten se pelikassitaktiikka, millä tähän otteluun sitten lähdettiin. No. Vielähän ei tiedä, millaisen tuloksen se tulee tuomaan. Jotain keinoihan on keksittävä. Viimeisen 10 ottelun yksi voitto. Kiekkoon. Humaloja karvaa syvältä. Ja sitten jää taklauksen jälkeen Matias Porselan. Ja välittömästi Miro Karjalainen hyökkää Jari Sailion kimppuun. Sailio sinne pudottaa Porselandin. Ja Karjalainen moukaroi Sailiota tällä hetkellä. Jari Sailiolla on alla jo 3 ottelun pelikielto tältä kaudelta. Näiden joukkueiden kauden toisessa kohtaamisessa kyynärpää taklaus. Ja Laavainen siitä kohteena. Sailio menee sinne oman vaihtopenkin eteen ja huutaa sinne, että ei siinä ollut mitään. Ja nyt on tuomaristo jälleen sitten tilanteessa, jossa mietitään. Miro Karjalainen lähtee ainakin pois ja kyllä Sailio myöskin isoista ovista ulos. 7.36 pelattu ottelun 3. erää. Tässä katsotaan ensin Sailion tilanne. Laidastahan Matias Porselan on irti. Missään nimessä päähän tuo taklaus ei osu, mutta laidasta Matias Porselan on irti ja Miro Karjalainen. Ja sitten ottaa tuomainen jäähyn. Voi voi. No joo. Kankaanperä ja Laurila olisi kyllä sellainen parivaljakko. Kankaanperä pudottaa hanskat ja saatiin tästä nyrkkitalkoot. Laurila vastaan Kankaanperää. Pitkään siinä kesti, mutta näin mennään. Ja Kankaanperä on kyllä johdolla. Toinenkin parivaljakko, siellä on Kurvinen ainakin tappelussa. Kurvinen selättää jo kalpa pelaajan, mutta Laurila Kankaanperää. Vääntämättä Kankaanperää voittaa tämän kamppailun.
Oli selkeästi jo etulyöntiasemassa. Laurila nousee vielä pystyyn. Nyt yrittää linjatuomarit väliin, mutta nyt ei kyllä kannata mennä. Taitaa olla Laurila nokka jo auki aika lailla, mutta Kankaanperä on kyllä selkeässä johdossa tässä kamppailussa. Ja voittaa, ai, miten ikävän näköistä jälkeä tulee. Markus Kankaanperä näyttää, että täältä pesee, ja kuulette yleisön reaktion. Ei riittänyt ne pikkunahinat 5 sekuntia sitten. Piti lähteä vielä ottamaan mittaa tässä kohtaa. Voittoa ei tule, niin näistä IFK-fanit kuitenkin tykkäävät. Mutta Kalpan kannalta tämä nyt oli aivan tarpeetonta. Sim Liivik ajetaan myöskin ulos. Markus Kankaanperä ja Mikko Kurvinen lähtevät ulos. 12 sekuntia jää peliä jäljelle. 3 pelaajaa siis ulos. Liivik, Kurvinen sekä Kankaanperä. Kalpalta ei taida lentää yhtään miestä ulos. No totta kai Laurila tietysti lentää. Shut up, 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 shut up